siitä me päästään loppujen lopuksi vaan konkluusioon, että kiva on kivaa, se on filosofista. Silloin kun on kivaa, ihmisellä on kivaa, ja silloin kun ihmisellä ei ole kivaa, hän on aikuinen. Siis hän ei vaan pidä kivaa, koska hän tekee sitä, mitä pitää tehdä. Silloin kun ihmisellä on kivaa, hän pitää kivaa. Ja muuten hän on hyvin valmis unohtamaan sen, mikä on kivaa, koska se on mukavampaa kontrolloida itseään, koska elämää ja kuolemaa pitää molempia pelätä, koska ei voi päästä irti, koska pitää laittaa, pitää tehdä se, pitää tehdä tämä. Ei. Se on ihan varma. Täytyy kontrolloida. Tuo on vaarallista, tuo voi olla myrkyllistä. Muista tuo ei ole laadukasta. Se ei ole hyvä. Tuota kannattaa välttää, minä ainakin vältän sitä. Loppujen lopuksi minä vältän kaikkea. Ei kun minä olen hyvä. Minä en vältä vaakaa. Minä teen kaiken oikein. Tuo on vaarallista, muista välttää sitä. Ei saa elää, ei kannata elää. Elämä on kuin silta, jonka keskellä on portti. Sitä ei ylitetä. Elämänalaisesti me emme mene. Me kontrolloimme itseämme. Näin se on parasta. Paras pysytellä vaan lähtöviivan toisella puolella, eli alussa. Turha yrittää mitään siltoja minnekään. Elämä on siinä, missä se on alkanutkin. Tämä on ihan selkeästi näin. Sen on oltava näin. Koska vain kontrollilla voimme voittaa epäolennaisen ja itsekontrollin. Kontrolloimme kontrollinkin pois. Muistakaa, se mikä ei ole laadukasta tai hyvää, täytyy kitkeä. Se mikä on liiallista, on haitallista, varsinkin elämän liiallisessa määrin. Muistakaa tämä, koska tämä on apulehden mainos, ei olekaan. Tilaa siis apu. Tarvitset avun, koska tämä kaikki lukee avussa. Minä juuri kirjoitin sen sinne, koska olen myös toimittaja. Minä olisin kertoa tällä toisella, kolmannelta ammatiltani toimittaja. Minä olen Jänis. Minä olen toimittaja. Mutta kontrolli perustuu pelkoon. Päästään irti ja elää elämää. Se on asia, mikä unohtuu meiltä varsin usein. Sehän lukee lehdessä tuolla keittiön pöydällä, kun kaikki taas häipy jonnekin. Siellähän lukee kontrollointiohjeet. Näin sinä tulet hyväksi tässä. Kun sinä kontrolloit tuota ja otat tuon pois itsestäsi, lähti vähän rintakarvoja. Ja sen jälkeen kannattaa vahtia tuota, ja tosta ottaa vähän, no niin, rupeaa näyttää jo keskimääräiselle. No niin, näin on hyvä, kontrolloidaan ja sitten voi olla 2 viikkoa selibaatissa ja paastota. Se on oikein hyvä juttu. Täältäkin voisi nipistää vielä vähän. Ei kun kiva. On kiva. Au. Kipu on hieno tunne, kun sitä tarvitsee. Kivulla sanotaan hyvää ja vapaata mieltä. Minä olen sitä mieltä. Vapaus ja rento asenne elämässä on tärkeää. Vapaus ja rento asenne on elämässä tärkeää. Minä teen kaiken oikein, silloin minä olen oikeassa. Ja kukaan ei voi kävellä minun ylitseni, eikö niin? Silloin kun minä teen kaiken oikein. Ja silloin minua ei voi kukaan kontrolloida. Sano, että olen väärässä. Niinkö? Hyvä. Näin se vaan menee. Silloin kun minä olen oikeassa, silloin maailma on väärässä ja muut ovat väärässä. Ja minä voin pyyhkiä sen näkökentästäni. Ei minä tarvitse sellaista katsella. Se mikä ei ole oikeaa, se ei ole oikeassa. Ja minä olen oikeassa, jos minä teen oikeita tekoja. Näinhän se on kirjoitettu päivän lehteen. Sinne se on kirjoitettu. Teen näin. Säästä. Syö vähän. Teen näin. Sinusta tulee hyvä. Mutta silloinhan meistä kaikista tulee parhaita, kun me tehdään oikein. Ja oikein tekeminen on oikein. Se on helppoa ja rentoa ja mukavaa. Minä odotan tässä muuten junaa. Se on helppoa, rentoa ja mukavaa. Oikein tekeminen vähentää sairauksia, se vähentää rentoutta, se vähentää toisten väärässä olemista. Sen takia kannattaa olla oikeassa ja noudattaa kliinisen tarkasti kaikkea, mikä annetaan. Järjen käyttö on siis sallittu, kannattaa olla oikeassa, kannattaa kontrolloida. Elämä alkaa kontrollista, kontrollin pelko on viisauden alku. Koska kontrollin pelko on viisauden alku, keittaatkin raivostella täällä.
Minä pidän täällä luentoa hyvinvoinnista. Näin voit hyvin. Ja kannattaa säästää itsensä, koska vain oikea asento elämässä takaa oikean suunnan. Minä menen junalla. Minä vähennän hiilijalanjälkeä, koska juna ei kulje hiilillä enää nykyisin. Mutta minä menen junalla. Se on aivan sama. Kunhan kaikki näkevät, että minä olen oikeassa. Minä en pelkää mitään, minä en pelkää elämää. Minä pelkään kuolemaa. Se voi ottaa, jos se tuleekin. Se tulee kesken ja sitten mä en kerkeä tulevaisuudessa nauttimaan elämästä. Se tulee vielä mut, jos mä teen väärin, niin se vie mut. Miksi mä näytän jotenkin erilaiselta? Ai. Te muut näytätte jotenkin paljon rennommalta. Mä en oikein ymmärrä. Mä yritin parhaani. Onks mussa joku vika? Mä yritin. Kukaan ei voi taputtaa. Kukaan ei voi arvostaa. Kaikkeni tein. Ihan teidän eteen. Teidän tähden. Vittu ei tarvitse auttaa. Mä teen sen uudestaan. Kyllä ne huomaa, mutta kun mä tärpäis kauan tätä teillä. Ne huomaa kyllä. Sä huomasit? Mitä sä huomasit? Mitä? Hukkaan menee koko juttu. Huomasitko muut? Mä oon täällä. Kato mua silmiin. Huomasitko mut? Mikä mun nimi on, muistatko? Voi perse. Tää menee ihan farssiksi tää koko homma. Kukaan ei huomaa, kukaan ei tiedä mistään mitä. Kukaan ei tiedä edes päähenkilön nimeä. Jossain on jotain vikaa, silloin täytyy olla aika auki. Ei se näin pitänyt mennä. Jossain on jotain vikaa. Meidän piti olla yhdessä. Eiks pitänytkin? Miten tästä tuli tämmönen hassu komedia, että kukaan ei tunne edes päähenkilöä? Ihan oikeesti. Jos kellään mitään vastausta tähän, ei sitä tarvi mulle sanoa.